Joo, on tästä Kotistadionilla kävi hiihtää tuossa Huhterissa ja tunti 15 semmoista pikkukovaa. Aamulla nopeusvoimaa, kevyyttä nopeusvoimaa ja sitten nyt tunti 15 pikkukovaa. Huomenna jonkinlainen teho. Saa nähdä minne menee hiihtämään, kun täällä oli vähän pieniä ongelmia. Tuossa ladussa oli kaatuneet puita ja ei ole siltoja ajettu ja mitä kaikkea muuta. No Pertsa-latu on ajettu silleen, että jossain paikoissa alamäen uraa tasaisella ja ylämäessä, niin se oli vähän huono, mutta katsotaan minne menen. Imatralla hiihtämässä testasin vähän suksia tohon laskuun ja ei oikein hirveet eroja saanut aikaiseksi nyt tänään. Tosi nahkea keli on kyllä. Ja nyt olisi sit vähän verryttelyä ja sitten on 2 tai 3 kertaa 5 kertaa 40-60 sekkaa semmoista reipasta, ettei ihan täysin, mutta aika lailla kisavauhtia melkein. Niin saa nähdä miten kulkee. Aamulla oli toi silmälääkäri ja sinne piti mennä väsyneenä, niin mä oon nukkunut viime 3 tuntia ja sit tossa päivällä, mä en yleensä nuku päivällä niin koskaan, niin tunnin vaan makasin ja katoin Netflixiä ja sitten nukuin melkein 2 tuntia siihen vielä päälle, niin kyllä vähän semmonen koomonen olo. Saa nähdä miten lähtee. Päällä. 5 vetoa tehnyt. Tasaisilla kulkee yllättävän hyvin. On niinku oikeesti hyvää kulkua, mut sit kun ylämäkeen, niin ei oo enää niin herkkää. Tohon uusi lenkki. Tai ne on sitä syksyllä tehnyt ja nyt se alkaa olla aika hyvä. Siinä oli ehkä vaikeimmat hetket, että kävin myös sinne takaa 2 nousuun vetämässä ja siellä kulki vähän paremmin, mutta tossa ei vähän vaikea tietotapaa hiihtää, kun tuossa on koko ajan pientä mutkaa ja ei oikein tiedä, että mitä siihen pitäisi nylkeä, mutta joo, vielä 5 vedän niitä. Joo. Joo, on ihan riittävä pito. Mitä laitoit? Vähän hölmössä on niinku lähtöalue, mutta ei oo mitään peliä. Tervaa, mutta en muista mitään. Tuo 10 minuuttia ainakin eilen, niin mulla on 15:08. Menen tohon Kotistadionille testaa sukset. Täällä on samanlainen olosuhde kuin Imatralla, niin testaan siinä luistot ja sitten toi iskä voiteleena ja nyt sit lähdetään kisapaikalle myöhemmin. Startti jossain pikkusen niin. Mites pito? Se on semmonen niinku samanlainen niinku eilen, että nyt ehkä se hermokerroksen ottais siihen vielä taas.
ei ollut mikään sairas luisto, että tultiin ohi ja semmonen ihan ok pito, mutta ei se vaan niinku ei jaksanut hiihtää semmoisella tasolla kuin eilen. Eilen meni paremmin silleen ihan hiihollisesti, mutta jos se huomenna sitten sprintissä jatkoon pääsi, niin se on vaan se ainoa tavoite.